Reijo! Kyllä me nyt tarvitaan tänne lisäapua. Onko motiivista mitä ajatusta? Ei mitään vielä. Vaikka oli niinku jonkun rituaalimurhan jäljiltä. Mä luulen, että Aapo tiesi, että sille sattuu jotain. Siis tässä on tämmöisiä tehtäviä. Siis jos mä tekisin nämä kaikki, niin mä saisin varmaan tietää Aapon kuolemasta enemmän. Mitä sä uskot, että sieltä löytyisi? Ehkä jotain semmoista, mikä tojistaa, että mä en tehnyt sitä. Nuorta pidetään yhteisön toimesta yksimielisesti saatanaa palvovana murhaajana. Sanoisinko, että aika itseään toteuttava ennuste. Shadow the demon. Mitä jos nää oot seuraava uhri ja Aapo oli eka? Tietysti tämä yhteisö on sinä paljon hyvääkin. Mitä vittua sä Lukka teet täällä? Auttakaa! Mitä sä pelkäät? Sä et mä epäonnistunut.